Hei San, Sposfärien ystäväpiirit. Toivottavasti rajoitukset loppuu huomenna, että ravintolat pääsee normaalisti työskentelemään ilman maskia ja saadaan Suomen rattaa pyörimään. Joka sektorilla ravintolamuusikot pääsee töihin ja pienyrittäjä pääsee hoitamaan firmaa taloutta kuntoon. Suosin kotimaista taidetta, teatterialaa ja kaikkia. On sen kumma juttu, että ilkivaltaa tehdään ympäri kaupunkia, eli Porissakin. Rikotaan tuommoisia ja sutataan. No ei ole ihme. Porukka voi huonosti. Arvoisa päättäjät ja tehy. Kattokaa mitä on tapahtunut viime aikoina. Ja suunnittelee tai hiivatin hornetteja. Millä rahalla sekin otetaan? Sekin raha oltais pistetty opiskelijoille ja näille kaikille tasapuolisesti, että päästään elämään. Sitä tarvitaan elämiseen, sitä rahaa. Ei sitä riitä. Teille samat tulot hallitukselle kuin eläkeläisille. Ei isoja tuloja. Paskan jauhaaminen mun mielestä saa loppua maailmassa. Että on sitä mieltä, mä ketään vihaa. Mutta mä ajattelen vaan omia tulevaisuutta. Ja sit kun sä maksat laskut, sun menee kuukauden rahat jonnekin firmoille, perintätoimistolle. On sitä mieltä, että työttömät eläkeläiset, tuhannen toista tonnia ylitte tuloja. Se on mun motto. Että suosin, ettei ravintolassa käytä maskia. Ja mä en käyttänyt maskia enää tuo, kun mä liikun. Mä taistelen, että Suomen rattaat ja maailman voi hyvin. Että tehdään joku kompromissi tähän hommaan, että ilkivalta loppuu, kaikkien pahoinvointi loppuu. Maailma voi huonosti. Hienoa, kun joku pistää stopi tällä asialla jossain tuolla. Mutta terveys on kaikkein tärkein asia tänä päivänä. Ihmisten mielenterveys on aika lailla pahassa jamassa. Avioeroja tulee ja kaikkea. En suosi sitä. Mutta on sitä mieltä tänä päivänä, että jos rajoituksia tulee vielä kerran, jokainen ei menisi töihin, tukisi ravintola-alaa, olisi vaikka viikon pois kotoa, tai viikon pois töistä, piti sanoa, että homma seis. Tuetaan ravintola-alaa ja näitä kaikkia, että homma pyörii maailmalla. Että pieni yrittäjyys ei ole helppo paikka tämmöisen aikana. Täälläkin Porissa mä oon kattellut. Mä tänään kävin. Voiko olla totta? Tyhjiä liiketiloja. Nuoria yrittäjiä lopettanut sen takia, että sanon, että nyt riitti. Kaikki lähtee Tampereelle tai semmoiseen paikkaan, missä arvostetaan. Että mihin tää menee? Rakkauden siivin liekin voimia jokaisen tää pienyrittäjä. Love me tender, love me you, kiss me, I love you. Love me tender, love me you, kiss me, I love you. Love me tender, love me you, kiss me, I love you. Ja ruoat kallistuu, polttoaine kallistuu. Autosta kauheita käyttökuluja sen takia, että Suomen valtio saa rahaa. No, he pistää rahat tuonne hornetteihin. Ei hyvä asia. Oman maan asiat kuntoon. Ei mitään sotakoneita. Vaan Suomessa on turvallista, jos kaikki voi hyvin, talous voi hyvin. Ketä ei ole ahdinkossa. Se on mun sydämeni motto. Tässä maassa olisi kirveellä töitä, että arvostettaisiin opiskelijoita ja muita. Eikä mennä
sotatantereita, ruvetaan katsoa kuka on mikäkin. Kaikki haluaa konsertteja, tapahtumia. Ja nyt normaalisti. On sitä mieltä, että arvoisa hallitus ja presidentti ja muut kumppanit. Ei mitään linnanjuhlia, vaan oma asiat kuntoon. Nyt ei mikään juhlimisen aika vuodenvaihteesta. Sekin voitaisiin pitää isänmaallinen, hiljainen päivä, valtakunnallinen. Liputuspäivä, jokainen olisi kotona, käyisi mummo ja poppa haudalla. Semmoinen. Ei tarvitsisi mitään erikoista linnanjuhlia. Veteraanit ja lotat on rakentanut tämän ihanan isänmaan. Nyt on retuperällä kaikki asiat. Ja sitten tulee ruokajonot jouluna ja tosa. Et mikä tämä homman nimi on? Oma maakin näkee nälkkää ja niin poispäin. Ei ole kiva. On sanaton kirkonrotta. Laamii. Rakkauden syksyn taikaa. Pieni info. Pieni ystävä. Te olette ihania ystäviä kuulijoita. Mutta tämmöinen info tähän arkeen. Laamii. Helyttää lämpöä rakkauden leikin. Nähdään ja kuullaan. Moi.